Sijoita Intian AI-markkinoille. Nopeat voitot and riskit. Mitä toivoin tietäväni ennen kuin sukelsin Intian tekoälymarkkinoille? Nopeat liikkeet voivat kannattaa, jos tuntee riskit. Puretaanpa tämä. Intian tekoälymarkkinat räjähtävät. Nopeita voittoja on mahdollista saada, jos pelaa fiksusti. Katsotaanpa nousevia osakkeita, kuten Persistent Systems, Tata Elxsi, molemmat ovat nousseet huimasti viime vuosina. Pidä silmällä myös listaamattomia startup-yrityksiä, tulevia listautumisia. Jotkut niistä muuttuvat yksisarvisiksi yhdessä yössä. Hallitus investoi miljardeja tukeen yrityksiä edullisella GPU-teholla. Seuraa tarkasti suuria toimijoita, kuten Reliance Jio, Nvidian paikallisia kumppaneita, ne liikuttavat markkinoita nopeasti. Mutta muista, että nopeat voitot tarkoittavat suurta riskiä. Epävakaussäännökset, kilpailu ovat todellisia uhkia, joten hajauta sijoituksia, pysy valppaana, seuraa tekoälyuutisia päivittäin. Nopeita voittoja, mahdollista, mutta fiksu riskienhallinta on kaikki kaikessa.